Esittelen Makita märkää kuivaimurin WC2512L. Tyypillisesti rakennettaessa pölisee ja paljon. Pöly on aina todellinen riski, jos se pääsee työstettäessä karkaamaan. Ilmassa leijaileva pöly leviää valitettavan tehokkaasti ympäri työskentelyaluetta ja aiheuttaa aina käyttäjälle ja sivulliselle vaaratilanteen hengitettäessä. Siisti työkohde on myös turvallinen ja aina meritti työntekijälle. Käytä siis imuria. WC2512L soveltuu pienen kokoonsa ja keveytensä puolesta yleiskäyttöön sisätiloissa, rakennuksille, mökille, autotalliin ja niin edelleen. Imurissa on kaukokäynnistysliitäntä, eli kun työkone on kytketty imuriin, käynnistyy imuri aina samanaikaisesti, kun koneella aloitetaan työskentely. Hyvät pyörät tekevät tämän imurin liikuttelusta helppoa painavallakin lastilla. Jotta imuteho pysyy hyvänä työskentelyn aikana, pitää suodattimen puhdistus imurissa olla helppoa. Tässä mallissa suodattimen puhdistus tapahtuu seuraavasti. Tuki letku kädellä ja paina suodattimen puhdistusnappulaa 2-3 kertaa, aina 2 sekuntia kerralla. Suodatin puhdistuu ilmavirralla sisältä ulospäin. Vettä imuroitaessa irroita ensiksi suodatin. Veden pinnan noustessa säiliössä uimuri nousee ja moottori sammuu. Tällä imurilla ei saa imeä vaahtoavia nesteitä. Jos joudut puhdistamaan suodattimen mekaanisesti harjalla, toimi hellästi, ettet riko suodatinta. Suodatinta ei saa iskeä. Vaivattomin tapa puhdistaa tukkeutunut suodatin on pestä se valuvan veden alla, pienellä paineella ja kuivata huolellisesti ennen käyttöä. Imuria käytettäessä on suositeltavaa käyttää aina pölypussia, jottei hienojakoinen pöly tukkisi imurin suodatinta. Osittainkin tukkeutunut suodatin vähentää merkittävästi imutehoa ja voi päästää pölyn leviämään työkohteessa.